ja tervetuloa Projektipussi-kanavan ihan ensimmäiseen jouluspesiaaliin. Ihanaa, että oot täällä. Niin se vaan on käynyt, että tässä joulu tulla jolkottaa ja yhtäkkiä onkin aika jo tehdä näitä jouluspesiaalijaksoja, jos meinaa. Mä en ole ajatellut ihan semmoista täyttä vlogmas-tyyppistä joulun odotus-vlogisisältöä tehdä, koska mulla ei yksinkertaisesti ole arjessa aikaa, eikä pyhänä. Mutta ajattelin kokeilla tämmöisiä adventtivideoita. Aika kiva pyykkikone kolisee tuolla. No, se nyt siellä hetken matkaa linkoo, joten meidän on nyt pakko vaan jatkaa. Pahoittelut, jos se kuuluu tosta videolle läpi, mutta mulla on harmillisesti tänään sen verran vähän aikaa tähän kuvaamiseen, että mun on pakko tehdä tää nyt tai sitten jättää tekemättä. Ja mä en oikeastaan halua valita sitä jälkimmäistä vaihtoehtoa, joten mennään tällä. Mulla oli myöskin vähän hankaluuksia keksiä, että minkälaisia videoita mä teen. Jotenkin oli hirveästi ideoita tietenkin ja näin, mutta sitten se, että mitä mä saan aidosti toteutettua, niin se on aika eri kaliberissa kuin nämä hienot ideat, mitä mulla ehkä oli. Mutta mä ajattelin nyt tänä vuonna sen lisäksi, että tää kuvaaminen on tietysti ihan uutta. En ole aiemmin tämmöisiä kausivideoita tehnyt. Niin ajattelin myöskin tarttua toiseen asiaan, mitä en ole koskaan ennen tehnyt, ja ottaa tänä vuonna adventtialoitukset. Kovin suuria suunnitelmia mulla ei vielä ole, että mitä aloitan, ja tässä itse asiassa koko aamupäivän tänäänkin olen miettinyt, että mikä on nyt se mun ensimmäinen adventtialoitus. Mä luulen, että mulla on nyt päätös. Mä ajattelin tänään myös näyttää parit ihanat joulukoristeasiat, mitä mulla on. Ehkä vähän tämmöisenä ekstra sisältönä tämän päivän videoon. Tästä tulee todennäköisesti aika lyhyt, koska aikarajoitukset, mutta katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Ihan ensin mä voisin kertoa kuitenkin sen, että mitä mulla on päällä tänään. Mä nyt tosiaan istun täällä lattialla, koska mä totesin, että tässä mun lankalipaston edessä on tällä hetkellä varmaan paras valo koko asunnossa. Ei uskoisi, että kello on vasta vähän yli 1 iltapäivällä, kun katsoo ympärilleen, mutta iso osa teistä varmasti asuu Suomessa, joten ymmärrätte. Mut joo, tosiaan mulla on tänään päällä tämmönen, tää nyt ei ole varsinaisesti joulupaita, mutta sopii sesonkiin musta ihan hyvin. Tää on Jennifer Steingassin sellainen malli kuin Goldwing. Ja mä oon neulonut tän silloin, kun toi koko koronahärdelli alkoi. Eli oliko se 2020? Kun siitä ei ole niin pitkä aika. Mut silloin aika lailla sen pandemian alussa niin täräytin tämmösen stressinhallintakeinona. Ja tää on ollut ihan loistava paita. Täällä on tämmönen ihana kirjoneule ja hihansuissa on sitten samantyyppinen tämmönen. Mulla on itse asiassa näitä lankoja vieläkin tuolla laatikossa jäljellä ja mä oon miettinyt, että näistä olisi hauska neuloa jotakin tämän paidan kanssa sopivaa, mutta en ole vielä keksinyt sopivaa projektia. Vähän on miettinyt, että joku pipo voisi olla kiva, mutta katsotaan. Mutta tää on tämmönen, tätä mä kyllä käytän ihan ympäri vuoden, mutta kyllähän nämä värit sopii ihan erityisen hyvin tähän joulusesonkiin. Sitten mä voisin esitellä myöskin mun hyvän ystäväni täältä. Tässä on mun hyvin rakas jouluystäväni. Hänen nimensä on Topias. Hän on taittanut samaa matkaa mun kanssani siitä lähtien, kun mä olin 7-luokalla, eli nyt jo ihan hyvän matkaa. Ja tää tonttu on mun ihanan rakkaan mummoni tekemä. He teki
täällä on kulkunen, niin se saattaa vähän kilistä. He teki näitä siskonsa kanssa, nykyisin jo edesmenneen siskonsa kanssa, aika paljonkin erilaisiin myyjäisiin silloin, mitä se nyt oli, yli 15 vuotta sitten. Ja sitten jossain vaiheessa tahti alkoi vähän hiipua, kun alkoi vanhuus painaa ja kässäilystä tuli haasteellista. Ja nykyään mummo ei enää tee näitä, joten tää on vielä sitäkin arvokkaampi. Täällä tontun sisällä on semmonen rautalanka luuranko ja sitten nämä tossut ja lapaset on ainakin käsin neulottu, nyörit on tehty itse, lakit on tehty itse, nämä silmälasit on taiteltu ihan itse. Mä luulen, että tällä on myöskin itse tehdyt housut. Nämä menee tänne melkein niskaan saakka. Ja tää paita saattaa olla ehkä joko neulottu itse tai sitten mä luulen, että tää kappale saattaa olla leikattu jostain kirpparilta löytyneestä vaatteesta. Sellaisia mummoja hänen siskonsa käytti tosi paljon näissä tonttujen matskuina. Mutta nämä on tehty kierrätysmateriaaleista tosi pitkälti. Täällä on kaikennäköistä erilaista vanulevyä ja muuta näissä ollut sisällä. Ja sitten tosiaan näitä vaatteita on joko neulottu itse tai uusio käytetty kirppisasioista. Mutta tää on mulle sellainen jouluaarre, joka kaivetaan kyllä esiin ehdottomasti joka vuosi näin joulukuun alussa. Ja häntä käyn aina silittelemässä aika ajoin. Ihastelen tätä, että miten hienoja asioita voikaan saada aikaan. Tää on varmasti sellainen mun henkilökohtainen tämmönen perintöesine. Mutta halusin ehdottomasti ottaa Topias tontun tähän mukaan. Häntä oli nyt vähän haastava saada pysymään pystyssä, mutta katsotaan keikahtaako hän siitä. No niin, mulla on myöskin täällä kahvia, joten mä taidan ottaa nyt huikan ennen kuin se menee ihan kylmäksi. Sitten ehkä toinen ja kolmas tämmönen joulukoristeasia, mitä ajattelin näyttää, on mun itse tekemiä. Täältä voisin ensin näyttää tällaisen tonttusen. Näitä mä haaveilen, että saisin tehtyä lisääkin, mutta toistaiseksi ei ole vielä ollut sellaista hetkeä. Tää on tosi ihana. Tämä on, varmasti monet tunnistaakin Sarah Chiron näitä tonttuja. Just nyt en muista, että mikä hänen nimensä oli. Mutta mä luulen, että mä löydän sen Ravelrista aika helposti, niin mä voisin kirjoittaa sen johonkin tänne. Tällä olisi kuulunut olla näitä palmikoita tässä vartalossakin, mutta en jaksanut tehdä, joten neuloin sen sileänä. Ja en muista, olisiko tällä tyypillä ollut jotain asusteita tai käsiä tai muuta, mutta en myöskään niitä jaksanut värkkäillä, joten hän on nyt ihan tämmönen yksinkertainen tyyppi, jolla on palmikot pelkästään tuolla pipossa. Nämähän on ihan mahtavia nämä tontut kyllä, että näistä saisi vaikka minkälaisen jengin kyllä neulottua, kun vaan ottaisi asiakseen. Mulla on ehkä vähän semmonen salainen haave, että mä tekisin meidän perheen noina tonttuina, että olisi kaikille omat, mutta saapa nähdä, milloin tähän asiaan tartun. Sitten mulla on vielä se kolmas asia ennen kuin siirrytään tähän adventtialoitukseen tänään, koska mulla on täällä pari tämmöistä aivan ihanaa pikkupaitaa. Nämä on ollut ihan mun lemppari joulukoristeasioita. Tää on siis Johanna Ylistön Snuddy Sweater. Tämmönen pieni suloinen paita. Molemmat puolet on ihan samanlaiset. Näitä on ollut ihan superhauska neuloa. Mä oon tykännyt näistä tosi paljon. Ja mä oon itse asiassa nyt kaikki muut paidat antanut pois, paitsi tän yhden. Ja sitten tän, joka on ihan kaikista spesiaalein mulle. Koska
mä päätin viime vuonna, että mä neulon mun lapsoselleni joka vuodelle tällaisen oman paidan. Mä en tiedä näkyykö toi peilikuona vai ei, mutta mulla oli ajatuksena, että mä kirjon joka paitaan jotain tähän niin kuin etupuolelle ja sitten laitan vuosiluvun tänne taakse. Niin sitten kun hän jossain vaiheessa muuttaa pois kotoa, niin hän saa halutessaan sitten joulukoristeet mukaan. Tai sitten mä ihan mielelläni pidän nämä myös omassa kuusessa. Mun mielestä oli jotenkin tosi ihana ajatus, että sitten tässä vuosien varrella kun lapsi kasvaa, niin joka vuosi sitten kuusessa on yksi paita lisää jokaiselle ikävuodelle. Ja hän on nyt tosiaan se vähän reilu vuoden, että tänä vuonna täytyy, tai no, ei voi sanoa, että täytyy tehdä uusi paita, vaan saa tehdä uuden paidan. Näihin ei mene kauhean paljon lankaa, joku semmonen ehkä 10 grammaa maksimissaan, niin nämä on myöskin ihan loistavia jämäprojekteja. Mutta tällaisia itse tehtyjä joulukoristeaarteita multa löytyy. Olisi kauhean kiva kuulla, että minkälaisia sulla on. Ootko sä tehnyt joulukoristeita itse? Olisi kiva saada vinkkejä. Mut sitten, pidemmittä puheitta. No, en tiedä voiko niin sanoa, kun on yli 10 minuuttia jo nauhoittanut. Mutta siirrytään siihen, miksi mä tein tommosen äänen? Siirrytään siihen adventtialoitukseen, mihin päädyin. Niin kuin näkyy, niin mulla on tällainen ihan tylsä kaupasta ostettu tonttulakki päässä. Ja mä haluaisin korjata sen tilanteen. Joten tänään mä ajattelin aloittaa itselleni käsin neulotun tonttulakin. En halunnut ostaa uutta lankaa tähän projektiin, vaan mietin, että mulla ei siis ole sellaista niinku joulunpunasta, muuta kuin ehkä tästä paidasta jäänyt lanka, mutta tää on DK-vahvunen, niin en ehkä halua semmoista sisäpipoa neuloa sellaisesta. Ja tarpeeksi ohutta punaista lankaa mulla ei oo, eikä oikeastaan mitään muuta punasta. Mutta sitten mä aloin miettiä, että kuka sitä käskee, että tonttulakin tarvisi aina olla punainen. Meillä on taloudessa myös 2 mustaa tonttulakkia, mutta ne on raskasta joulua konserteista, niin niitä ei ehkä ihan lasketa. Mutta kukapas sitä sanoo, että tarvisi olla tosiaankin punainen tonttulakki. Ensin mietin, mulla on täällä pari tämmöistä sukkalankakakkua. Nämä oli festariostoksia ja näistä suunnittelin sukkia. Mutta sitten vähän rupesin tässä katteleen, että toisaalta nehän vois käydä myös tonttulakiksi. Että ei parane heittää, kun mulla on kahvimuki tossa. Niin, että tästä tekisi sen itse tonttulakkiosan, siis tämän. Ja sitten tästä vaaleesta tekisi tämän. Miksikä tätä sanotaan? Reunuksen? Ajattelin siis tehdä ihan resorina, ehkä todennäköisesti. Mutta sitten jotenkin oli vähän semmoinen, että mä kyllä oikeastaan haluaisin tehdä noista niitä sukkia. Että en nyt ehkä halua tonttulakkia niistä. Kunnes sitten silmiin osui tämä ihanuus. Tää on lapsen haalareista tuttua Norjan merinosinkkua. Ja rupesin katteleen, että oikeastaan tää voisi kyllä sopia mulle aika kivasti. Ainakin mä toivon niin. Ja sitten osui silmiini vielä täältä tämä. Mietin siis hetkisen, että minkä ihmeen mä keksin tälle resoriväriksi. Mut sit mä hoksasin, että tää Sailor Swift topista jäänyt kakkunen tätä Lammas Yarn Companyn merinosinkkua on ensinnäkin siis samanlainen pohja kuin tässä Norjan langassa, eli sinänsä sopii kivasti. Ja mun mielestä nämä värit on tosi ihanat yhdessä. Ja mä ajattelin aloittaa nyt näistä itselleni tonttulakin. Mä teen täältä kärjestä lähtien. Eli toivotaan, että
Tää Nurjan lanka riittää. Tätä oli 83 grammaa, joten mä luulen, että kaiken järjen mukaan sen pitäisi olla ihan ok, jos ei tee mitään ihan napaan asti ulottuvaa lakkia. Mutta sitten toisaalta sinne käänteen alle mä siis ajattelin tehdä semmosen niinku tupla resorin. Joo, siis käännetyn sen resorin ja haluan aika leveän tämmösen. Niin mä mietin, että toisaalta jos se loppuu ihan siellä viime metreillä, niin sittenhän mä voin vaan laittaa sinne jotain muuta lankaa väliin. Ja kukaan ei tiedä mitään. Paitsi te. Niin tämmöisellä suunnitelmalla lähdetään. Sitten ei varmaan muuta kuin kaivamaan puikot esiin. Mut ihan ensin täytyy ehkä ottaa taas kahvia. Mä otin tähän myöskin mun puikot valmiiksi. Mä ajattelin nyt kokeilla 325. Se voi olla, että näillä tulee aika väljään, mutta mulla ei nyt ole täällä näköjään vapaana sen ohuempia ja mä en yhtään haluaisi ryöstää tuolta mistään muusta työstä. Katsotaan, mulla ei taida olla täälläkään. Ei, nää on paljon paksumpia. Joo, no katsotaan mitä näillä tulee. Sitten mulla on täällä mulla on tosiaan näitä tuntuu aina vähän oudolta sanoa irtopäiksi, mutta siis näitä irrallisia puikkoja ja kaapeleita. Niin otetaan täältä puikot asemiin. Näiden kanssa, jos nämä on jollekin uusi konsepti, niin näitä on aina tärkeä tämmöisellä jollain neulalla tai muulla pikkusen vielä kiristää, että nämä puikot ei lähde karkuun neuloessa. Saattaa ne välillä silti löystyä, mutta epätodennäköisemmin. Noin. Pitäisikö mun tehdä ensin vaikka pari kerrosta ihan I-kordina ja sit siitä alkaa lisätä? Oiskohan siinä ideaa? Tää lähteekin kätevästi täältä keskeltä tulemaan tää mun lankani. Tai siis keskeltä kakkua. No joo. Mun yksi ihana neuleystävä on tehnyt tämmösiä lakkeja omalle perheelleen ja hän sanoi, että hän on tehnyt, olikohan se nyt niin, että joka 6. vai joka 8. kerros lisää aina 4 kohtaa silmukoita. Mä voisin kokeilla näin, että jos mä teen ensin 4 silmukan I-kordia pari kerrosta ja sit lisään joka väliin. Katsotaan mitä tulee.
kiva ruveta puhua just kun toi pesukone linkoo tuolla. No. Nyt mä tein niin, että mä neuloin 3 tai 4 kerrosta 4 silmukan aikordia ja sitten neuloin kaikki silmukat sekä edestä että takaa, jolloin mulla tuli siis 8 silmukkaa ja sitten samalla siirsin ne 2 puikolle näin, että mä rupesin luuppaamaan niitä. Katsotaan jääkö tosta ihan hirveän näköiset jäljet. Tai siis näkyykö noi lisäykset ihan kauhean pahasti täältä. Kyllähän mä nyt tiedän, ettei kukaan sitä mun tonttulakin kärkeä varmaan ihan niin tarkoilla silmälaseilla tuu katsomaan kuin mitä mä nyt tässä kuvittelen, että sieltä tulee tontut ikkunan takaa tuomitsemaan mun lisäyksiäni, mutta ei sitä tiedä. Nyt mun kuivurikin alkaa huutaa tuolla, että hän on valmis. Jos ihan pari kerrosta vielä.
Noniin, nappasin tuolta mun silmukkamerkit ja ajattelin laittaa tänne puikolle merkkaamaan niitä lisäyskohtia. Nämä kultaiset sopii kivasti jouluun, niin otetaan sellaiset. Nyt tää näyttää siis tältä. Tarkentaakohan se yhtään? Ei näytä siis juuri miltään vielä. Mä kuvaan nyt poikkeuksellisesti tässä etukameralla, joten en tiedä, että minkälaista jälkeä tästä tulee, mutta nyt on tosiaan otettava se mitä on ja mennään tällä. Tänään on perjantai. Onko tänään nyt sitten 29. Ehkä? No, kuitenkin. Perjantai ennen ensimmäistä adventtia. Myöskin Black Friday. Aion viettää älä osta mitään päivää. Paitsi että ruokakaupassa täytyy käydä, jos me Taaperon kanssa ehditään. Mutta sitä mun on vaikea laskea tämmöiseksi kulutushysterioksi, koska ihminen tarvitsee ruokaa, halusipa sitä tai ei. Mutta muuten en aio kyllä osallistua tällaiseen, mutta mä en nyt jatka sen enempää tästä kulutusjuhlasta, vaan lähinnä, että sitä tässä pohdin, että en kyllä jättänyt itselleni mitenkään ihan liikaa aikaa tähän kuvaamiseen, varautumiseen. Johtuu myöskin siitä, että yksinkertaisesti en vaan tajunnut, että kuinka nopeasti tämä marraskuu on tässä mennyt. Jotenkin aivan käsittämätöntä. Mutta toivottavasti joulukuusta löytyy nyt enemmän rauhoittumisen mahdollisuuksia. Meillä on tänään jopas siellä nyt piippaa. Meillä on tänään lapsen muskarin semmonen joulujuhla ja ehkä se tästä lähtee nyt se joulufiilis sitten. Ja myöskin tästä ensimmäisestä joulualoituksesta. Näin kun näitä videoita tekee, niin mä en ainakaan pysty luottamaan siihen, että pystyisin julkaisemaan samana päivänä kuin kuvaan, joten mun täytyy nyt vähän tosiaan tässä keulia tätä aloittamista, mutta eiköhän tää nyt silti ihan adventtialoitukseen lasketa. Mulla on tuolla myöskin lanka-adventtikalenteri. Ajattelin, että mitään varsinaista 24 minin kalenteria en tarvitse, koska en tiedä mihin ne minit laittaisin ja toisaalta se on taloudellisesti aika iso panostus just tähän hetkeen. Niin sellaista mulla ei oo, mutta mulla on Kankuriinon 50 gramman semmonen adventtikalenteri, eli joka adventti ja sitten vielä jouluaattona tulee 50 gramman vyyhti VFL-sukkalankaa. Se oli taloudellisesti järkevämpi valinta tähän hetkeen ja tuntui myöskin käytännöllisemmältä. Mutta ihan siihen mä en nyt viitti lähteä, että mä tässä avaisin sitä vyyhtiä, että se tuntuu vähän huijaamiselta. Noin. Tuolla noin mun pyykit on valmiit ja muutenkin aika rientää, joten musta tuntuu, että mun täytyy jättää tää aloitus nyt tähän.
täällä myöskin alkaa tulla aika pimeätä. Mä oon tämän verran neulonut täältä ihan muutamia kerroksia ja mä jään edistämään mun tonttulakkiprojektia miten ehdin. Kerrohan muuten vielä, että onko sulla ajatuksena ottaa adventtialoituksia? Ja jos on, niin mitä oot aloittanut tänään? Olisi ihan huikein kiva kuulla. Mä toivotan sulle oikein ihanaa ja tunnelmallista joulun odotusta ja mitähän muuta mä osaisin toivottaa. Oikein ihania neulehetkiä. Toivottavasti et ole aivan stresseissä lahjaneuleista. Mut jos oot, niin toivottavasti stressi helpottaa pian ja lahjat valmistuu. Pidetään yhteyttä. Jätä kommenttia tuohon alas. Kerro kuulumisia, kerro joulufiilistelyjä. Ja jos et ole vielä tehnyt sitä, niin tykkää tästä videosta ja tilaa kanava. Se auttaa mua tosi paljon ja saan sitten tietää, että oot pitänyt tästä videosta. Mutta ei tässä varmaan se kummempia. Nähdään seuraavassa videossa, eli toisena adventtina. Kiitos kun olit täällä. Se lämmittää mun mieltä ihan valtavasti. Nähdään taas. Moi moi!